Hallilla tapahtuu taas, eli tänään ihmetellään vähän pikkuserkun kautta tätä 150 Supermoto YCF, mikä tuli tilattua tuolloin syksyllä jo. Se saapui mulle keväällä ja se tuli kasattua muistaakseni toukokuussa, mutta en ole vieläkään päässyt metriäkään radalla ajamaan. Eli on ollut vähän siinä mielessä vähän laiska fiilis etsiä ajoasua, eli uusi semmonen niin kuin nahkanen ajoasu, niin on aika kallis ja mä halusin nyt käytettynä löytää semmoisen. Eli jos on 170 senttiselle kuskille myytävänä niin kuin täysnahkasta kilpailuun sopiva asu, niin mä voisin ostaa sellaisen. Meinaa mulla on vaan noita niinku kankaasta valmistettuja käytännössä niinku ajoasuja, niin niille ei saa sitten kisata tällä. En ole ihan varma, saako niillä periaatteessa niinku ratapäiville mennä tai niinku harjoittelupäiville. Todennäköisesti saa, mutta olisi ehkä ihan hyvä homma tässä asianmukainen kisa-asu. Nyt on tosiaan ollut melkein 30 astetta lämmintä, niin siinä mielessä ei ole kauheasti houkuttanutkaan lähteä radalle aileen, siellä tulee tosi kuuma. Mutta nyt kun lämpötilan pitäisi lähipäivinä vähän laskee, niin toivottavasti päästään johonkin kartingradalle kokeilemaan. Eli otetaan vinkkejä vastaan Pirkanmaan sekä Keski-Suomen alueella, että missä kaikkialla on semmosia kartingratoja, minne saisi pientä maksua vastaan mennä ajelemaan ja kuvailemaan. Se ei ole tosiaan ollut hetkeen käynnissä, niin kokeillaan nyt, että kuinka iloisesti se tästä starttaa ja ajetaan vaikka tuossa soralla pieni lenkki tuossa pihalla ja testailla. Mä oon ihan täysin kyllä jo kesäfiiliksissä, että mulla on täällä niinku teepaita ja shortsit ja valkoiset siistit kengät ja näin, niin ei välttämättä ehkä kannata ajaa, mutta jos ei kaadu, niin eikö se ole silloin ihan ok setti? Lähdetään kokeilemaan, miten se starttaa. Eli katsotaan alkuun, tappokatkasi ja noin. Ja laitetaan bensahanakin tosta. Se on nyt, mä en ole varma tarvitsisiko ryyppyä laittaa, todennäköisesti ei. Ja ihan on viileä kone, niin lähtee varmaan ehkä vasta toisella tai kolmannella. Katsotaan nyt sitten, pikkuserkku saa näyttää, että mitenkä se lähtee. Oho, sehän iskee takaisin. Kyllä se lähtee nyt. On se vaan aika hassu hauskaa ja mun mielestä niin kiva ääntä pitää tommonen 150 kuutioinen tosiaan KLX-tyypin moottori. Ajotunteisilla on niin kuin ehkä, mitä sillä voisi olla, ei sillä ajotunteisilla on ajominuutteja ehkä joku muutama. Se on vähän hankalassa paikassa tuo tangopehmusten alla se tuntimittari, mä en tiedä laitoinko semmosen väärään paikkaan vai kuuluuko olla siellä piilossa. Mutta joka tapauksessa aika tuore peli, eli tämän videon pointti oli lähinnä se, että jos tiedätte jotain hyviä ajopaikkoja Pirkanmaalta tai Keski-Suomesta, niin alakerran kommentti, jos on vapaana, sinne vaan kommentti, että minne pääsee ajelemaan. Meinaa. Täytyyhän tällä päästä kokeilemaan oikeasti sinne kartingradalle. Eli yritän olla polttamatta kumia ja muuta, että renkaat kestäisi mahdollisimman pitkään. Eli voi olla, että tai hyvin todennäköistä on, että tänä kesänä en vielä kisaamaan pääse, vaikka se vähän niin kuin tavoite oli. Mutta kunhan pääsis jotenkin kertoo radalle vähän reenaamaan turvallisiin olosuhteisiin, niin se olisi kiva meinaa. Mua kiinnostaa kaikki niin kuin tämmöiset moottoriurheilulajit, mitä harrastetaan nimenomaan asfalttipintaisella radalla. Eli totta kai Suomessa meillä on paljon hiekkamuntoja ja muuta, missä normi minikrossi on parhaimmillaan. Mutta tämä on semmoinen uusi juttu, mitä haluaa
haluaisin kokeilla, eli toisin sanoen ratamoottoripyöräily. Ja tämä on erittäin matalan kynnyksen tapa lähteä kokeilemaan. Edullinen peli, jolla ei voi kovin pahasti ehkä teloa itteensä, ja ajopaikkoja pitäisi olla suhteellisen paljon, koska kartingratoikin Suomessa löytyy. Eli nyt parhaat ehdotukset tiskiin, ja lähdetään toivottavasti nyt ihan lähiviikkoina sitten kokeilemaan. Eli saan mä sitten se nahkapuvu ostettua tai en. Eli jos se ei onnistu, niin mennään olla ihan peruskatukamoilla. Ja yksi juttu, mitä pitäisi ehkä vielä tehdä, niin tänne pitäisi laittaa suuremmat nämä ylivuotosäiliöt. Eli huomaatte, että tuollakin on vähän polttoaineet pohjalla, niin tämä ei ole tarpeeksi iso ainakaan kilpailua ajatellen, mutta ilmeisesti sillä saa käydä harjoittelemassa. Täytyy nyt kuitenkin tsekata vielä ne tarkat säännökset, ettei tule mitään sanomista sitten. Ja toi on nämä täällä vähän skuhved. Näillä eväillä eteenpäin.